Tässä on vieressäni Heikki Silvennoinen, eli tarinan Iso G. Kerro vähän, minkälainen hahmo Iso G on. Normaalisti Iso G:llä on tämä pipo päässä, se on niin kuin yötä päivää. Mutta nyt Koivusalon Timo otti tämän pois, mutta kun mä en kuulemma saa näissä hääjuhlissa olla pipo päässä. Nyt mulla on tämä mun oma kampaus. Kyllä, kyllä. No, Iso G:hän on tämmöinen kevyesti alkoholisoitunut kaveri, mutta todella iloinen Veikko, että meidän tämä kolmikko painaa niin oikeastaan koko ajan yhdessä. Ja tässä on tämmöistä työpaikkakaveruutta ja sanoisinko, että mä oon se iloinen juopa tästä ryhmästä. Niin, että kyllä muutkin on, mutta se on se iloinen. Mä oon se iloinen Veikko, joka niin kuin nimenomaan riemuitsen tästä juomisesta. Että turhat syyllisyyden tunnet ja muut pois. Tää on kiva homma. Niin, no. Ja musta tuntuu, että mut on valittu tähän, koska mä oon ainoa absoluutista tästä porukasta. Onko sulla tähän jotain lähtökohtaa? Oletko tavannut tällaisia henkilöitä tai mitään? Miten sä lähdit ratkoon tätä Isoa G:tä? Kyllähän toi niin kuin mulle on tuttu. Mä oon ollut joskus vähän aikaisemmin 80-luvulla töissä rakennuksilla ja Kangasalan kunnalla. Ja, niin. Niin, kyllä mä en tiedä, minkälainen on se työporukan niin kuin se voima. Ja et siihen aikaan vielä, kun ei ollut kännykkäkulttuuria, niin tehtiin niin kuin paljon asioita yhdessä. Mm. Et käytiin ravintolassa ja se porukka oli tiivis. Niin työmaalla kuin ulkopuolellakin. Että kyllä mä muistan, ne oli aikamoisia persoonia ne usein nämä työporukoiden niin kuin jäsenet. Lokomon kunnian puolesta! On tempuraa morjes! Morjes, morjes! Sut tunnetaan läpi valtakunnan niin aika monestakin erilaisesta sketsihahmosta. Miten yleensä, kun lähdet jotain sketsihahmoa tekemään, mistä Iso G:ssä ei ole kysymys, mutta miten yleensä, lähdet sä äänen kautta vai jonkun tavaran tai vaatekappale, miten se yleensä menee? Kyllä se on se juttu, mikä siinä ympärillä on, että se on se, joka ratkaisee sen hahmon ja sen koko jutun, että tietysti nämä meidän niin kuin kestohahmot, niin kyllähän ne on tietysti Mauno Ahoset ja Matti Näiset, mitä niitä silloin tehtiin, niin kyllä ne on niin kuin sellaisia, jotka sitten niin kuin keksii itse jutunsa itselleen, että ne on sen, musta se on niin kuin kokonaisuus, että se on sen äänen ja sen ulkomuodon kautta. Mutta tässä tietysti, koska ei ole puhtaasti kysymys tämmöisestä niin kuin kloonerista, niin tässä vähän pienemmällä tehdään, joska nyt ei ihan koe kaikkia kohtauksia. Että yksi rapulakohtaus, jossa vähän ehkä, niin kuin sanotaan, mentiin sille puolelle. Mutta oven takaa löytyi ruumis, jolla on VIP-kortti. Pienemmin keinoin, mutta tietysti kun on siunantunut tämä suhteellisen hauska naama, niin ei tarvi ihan hirveästi tehdä. Ja komeita miehiä vierellä, Salme Jari ja Lamme Jussi, niin tuntee olevan. Havaitsinko mä pientä ironia? Ne olemassa kotona, kyllä. Näetkö sä sen rasitteena vai etuna, että sä oot nimenomaan tehnyt paljon hahmoja ja tehnyt sketsejä, kun tehdään iso rooli? Ehkä se samaistuminen on, roolin samaistuminen on helppoa, koska tietää monen tyyppisiä ihmistyyppejä suunnilleen, että miten näitä nyt sitten, kuinka paljon tätä ammutaan yli ja kuinka totta tämä on. Että näähän on aika totta, nämä tyypit, että nämä on tämmöisiä on ollut, kyllä 80-luvulla on vieläkin.